Hei, katoppas tätä. Wow. Niin, olipa yllätys. No oli. Mutta se tietääkin sitten lisää töitä. Niin tekee, mutta mitäpä sitä lystiä vastaan? Aiotko lähteä lenkille? Joo, ajattelin samalla käydä katsomassa tää lottovoittoa. No, mene vaan. Mä laitan ruoan sillä aikaa valmiiksi. Joo, nälkä tässä rupeaa olemaankin. Kuulkaas mies, mitä te oikein touhuatte? Häivyttäkö siitä vai kutsunko poliisin? Minä olen Jarmo Kunnari, talo uusi omistaja. Uusi omistaja? Ostitte siis talon Muurikalta vai? Eno kuoli. Jaha. Minä olen Vieno Mäntylä, neiti Vieno Mäntylä. Hauska tavata. Olen asunut tässä talossa jo 10 vuotta ja mikään ei toimi. Keittiön hanakin vuotaa taas. No se on ikävää. Voisitteko heti tulla ja panna sen kuntoon? Olin kylläkin menossa lenkille. Minä olenkin jo jonkin aikaa etsinyt parempaa arvolleni sopivaa asuntoa. Sopiiko, että haan niitä tiivisteitä ja muitakin työrompeita ja palaa sitten asiaan? Sopii. Olen siis Vieno Mäntylä, neiti Vieno Mäntylä. Palaan tunnin kuluttua asiaan, neiti Mäntylä. Tuli hommia. No jep, pakkohan sinne on mennä, kun se niin vaan. No, syöt sitten, kun tuut. Jep. No, tuleeko siitä mitään? Joo, se oli tämä. Se oli kovettunut. Kove pitää olla joustava ja tiukka, ettei se päästä nestettä lävitse. Muuten saattaa tulla pitkäaikainen ja kallis vahinko. Ei nämä tiivisteetkään ikuisti kestä. Niin, tietysti. Niin, sitten on vielä tuo olohuoneen ikkuna, siitä tuulee sisään. Ai, että sekin vielä. Ja mitä aiotte tehdä variksille, jotka tulevat kuikailemaan sinne ikkunan taakse ja nokkivat tiivisteitä? Ai, että variksille? No, pitää ne laittaa siihenkin tiiviste. Hyvä, tehkää niin. Totta kai, neiti Mäntylä. Mutta pitää ne hommata ensin sitä tiivistettä. Hommatka ne pian. Tässä on puhelinnumeroni. Soittakaa, jos jotakin vielä tulee. Aivan varmasti soitan. Näkee mihin neiti Mäntylä sitten. Selvä parannus siihen edelliseen köykkänään. Mitäs jos minä vähän... Oi moi! Sä oot se uusi naapuri. Joo, oon. Olisitko mitenkään pystynyt öissä soittamaan sitä musiikkia vähän hiljemmalla? No, yö on muusikon parasta luomisaikaa. Levyn tekoonkin on menossa. Joo, ymmärrän, mutta volyymit vois kuitenkin pikkusen hiljaisemmalla olla, kun ihmiset yrittää nukkua öisin. No, voihan mä tietty. No hyvä, kiitti siitä. No problema. No muuten, Minna Kuismala. Huiko Hessu, tai siis Hessu vaan. Terve, terve. Ja sori siitä musiikillisesta distorsiosta. Sitä aina vaan itse tajuu. Distorsiosta? Hei, mä muuten suotan skittaa Manalan matruista bändissä. Oh, siis siinä hevissä. Joo. Hei, mä voisin... Oikeastaan vaikka laittaa sit distorsiosta bissen tai lasin punkkuu mun luona. Päivää. Ootteko talon asukkaita? Joo. Mä oon Jarmo Kunnari, talousomista. Siis sen vuokraisääntä. Joo. Hauska tutustua, Minna Kuismala. Huiko Hessu. Siis Hessu vaan.
Hauska tavata. Molempiin. Aina kun sitä tapaa uuden ihmisen, niin sillä on jotain annettavaa sulle. Tai sulla sit sille. No, mä laitan Illemalla mun tilinumerot ja postiluukusta sisään, niin voitte hoitaa sit vuokran sinne. No ei sillä nyt niin väliin ole. Se on mun muuten vieläkin se sama vessa ollut, mikä oli vissi jo sillä edellisellä vuokralaisella asialla. Ai että semmoista. Olisitko mitenkään halunnut nyt tulla katsomaan? No kai tässä sen verran aikaa on. Hyvä. Mennään sitten. Moikka. Moikka. Moi. Taisi kapitalisti viedä voiton, mutta pitkässä juoksussa muusikko kyllä. Siellä se lorisee yöt ja päivät. Varmaan näkyy vesilaskussa. Minä en ole kyllä mikään putkimies, mutta eiköhän tuo onnistu. No hyvä homma. Nostaisiko sulle kahvit? Kiitos, käyhän se. Joo, me menen keittämään. Kiitos. Otatko maitoa? Ei, kiitos. Johanaa tuli kuntoon. Tulipa hyvin. Kauanpa siinä kestikin. No joo, mun piti vielä korjailla vähän toisenkin naapurin vessajuttuja. Ja hääkin tietysti nainen. No, ulkonäöstä päätellen kyllä. Laitan kahvit tippumaan, otatko? Älä kiitos mulle laita. Joo, niin on neiti Kuismalan luona. Jaha. Vai Silvissi? Toivottavasti maistuu. Hei, mutta tänään tulee telkkarista se Veikkausliigan matsi. Ah, terve. Suohon mä etinkin. Se Heidi Mäntylä valittaa, että soittelet sähkökitaraa keskellä yötä. No se ämmä sit oikein ikivalittaja. Se ei tajua, että mä saan yöllä parhaat tatsit. Joo. Jos kumminkin soittelisit keskellä päivää, kun muut on töissä. Täytyyhän munkin joskus nukkuu. Ai jaa, joo. Mä huomasin, että sulla on yhä se vuokra maksamatta. Mä oon maksanut sen jo 2 viikkoa sitten. Ne on varmaan pankista tai söhrinyt. Ai oot, joo. Ai niin. Se olikin viime kuun vuokra. Mä maksan sen tänään. No se on sitten varmaan huomenna mun tilillä. Joo, totta kai, tietty. Okei, okay, joo. Pippa. Jarmo Kunnari. Iltaa, neiti Kuismala. Ääniä. Mitä ääniä? Hei, odottakaa nyt niiden poliisien kanssa vielä. Minä tulen ihan heti katsomaan. Juu, hei. Mitä se Mimmi oikein nyt haluaa? No hengeltä siellä vaan kolistelevat. Mutta pitäähän sitä mennä kahtomaan. No, onko se nuori ja hyvännäköinen? Vanha kääkkänähän se on. Joo. No entäs se toinen? No vielä rumempi ja vanhempi. Hyvä, että sokeri suussa sulaa. Heippa. Heippa.
tuokin. Naapureiden ja lämmönvaihtelun aiheuttamat kolinat kuuluvat kaikkialle. No huhhuh, meikö jo ajatteli, että murto varkatko täällä liikkuu? No ei sentään, tällaista äänet on ihan normaaleja kerrostalossa. Juu, no kiitti kuitenkin, kun jaksat tulla tarkistamaan. Vastaisiko sulle kahvit? Kyllähän sitä kahvi aina maistuu. No hyvä, laitankin äsken jo tippumaan. Kiitos. No hyvä. Otan myös pullaa. Kiitos. Ihanaa, kun on tuollainen avulias miehen kärilläs lähellä. Mitäpä sitä ei vuokralaisessa eteen tekisi? Sanon Minnaksi vain. Ok, neiti Kuismala. Onpa ollut ihanan lämmin kesä. On, ja lämpöä on piisannut. Voisi joskus mennä vaikka iltauinnille. No ei oikein vitsi yksinkään mennä, mutta en tunne täältä vielä ketään. Täpärillä voisi varmaan tutustua. Täpärillä? Kiitos kahvista, neiti Kuismala. Nähdään taas. Kyllä varmasti nähdään. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos samoin, neiti Kuismala. Kummituksetko ne siellä meiskas? Vanhat tutkit siellä vaan vähän kolismat. Ei mitäs sin kummempaa. Taitaa olla se vanha kääkkänä vähän ihastunut sinuun. Katoppas. Maija kalenterin mukaan maailmanlopun pitäisi tulla 21. joulukuuta 2012. No, onneksi ei mitään sen pahempaa. Hei, oota! Maksat vuokra. Maksan. Mä kävin pankkiautomaatilla, mut luottokortti oli jäänyt kotiin. Uskot sä? Uskon. Uskohan mä joulupukkiinkin. Sulla tosin taisi olla samanlaisia selityksiä silloin muurika-aikaankin. Mut nyt mä maksan ihan varmasti. Niin, ja kuuki on sininen, niin kuin huomaat. Hä? Niin, mullakin on semmonen sanonta, että jos toisella jotain annettavaa, että toisella ei mitään, niin voi käydä sille, että sillä toisella ei ole kohta asuntoa. Mä sain soittokeikasta fynät tänään. Mä hoidan sen kyllä. Uskotko? Joo, tänään. Moi. Kylläilevän ensimmäistikään. Kyllä niitä on ollut. Mihin ne muka olisivat hävinneet? No jos tulette näet harvoja. Minä olen suuren siivousfirman omistaja ja johtaja. Minä en koskaan näe harhoja. No ette tietenkään, neiti Mäntylä. Joltain neiti Kuismalalta se voisi onnistua, mutta hän onkin vaan kaupan kassa. Minna on oikein mukava ihminen, eikä valita koskaan mistään. No kuka?
kukaan tässä mukaan valittaa? Suihkuhuoneen viemäri ei vedä, kun kukaan ei ole putsanut minun hiuksia siellä. Neiti Mäntylä. Ja sitten on nuo kärpäsen raadot tuolla ikkunan välissä. Neiti Mäntylä, ne pitää putsata heti pois. Neiti Mäntylä, sellaiset asiat kuuluvat asunnon haltijalle. Minun ex-mieheni teki sen aina. Hän oli oikea herrasmies. No jospa neiti Mäntylä pyytää tätä eksäänsä, sitä oikeata herrasmiestä siivoamaan ne sotkut sitten pois. No eihän nyt oikein. Että raaskittekin päästää sellaisen aarteen käsistänne. Vai aarteen? Sitä siivotonta sottapyttyä ei kukaan siedä silmissään viikkoa kauempaa. No ikävä kyllä tällä sottapytyllä on nyt muita kiireitä. Näkemiin neiti Mäntylä. Terve, Kool. Terve, Minna. Mennä matka. Kauppareissulla vaan. Kauppareissulla? Joo, tahtu mennä. Assalam. Assalam. No niin, nyt on sitten antenni suunnattu. Pitäisi kaikki kanavat näkyä. Hienoa. Oliko vielä muuta? Kiitos. Eiköhän tässä ollut kaikki, herra kunnari. Minä olen sitten vienovaa. Selvä, neiti Mäntylä. Siis vieno. Aina ilo palvella sinua. Kiitos ja näkemiin. Näkemiin. Sä ajattelit sitä tänään tähän muuta? Mä ajattelin, että ois mennyt vielä sinne vaakunaan tai ottais tanssia. Joo, vois kyllä tehdäkin sillä. Otetaan muutama kaveri mukaan. Ja... Me ei pitää vaan soitella sillä, että ketään meidän mukaan laitetaan. Nähän on meikä käynyt missään, kun olet töissä vaikka. Niinpä, sama juttu. Tässä vaan joutunut olemaan koko ajan. Tässä mulla on sama, että olet töissä vaan pitänyt istua, kun olet kerrankin pääsee vähän... Pitää vapaat. Niinpä vähän sitä pitää sitä. Niin, eikö sinne muutakin ollut läässä kuitenkin sitä? Joo. Mä jutun. Pitää soitella. Ei helvetti. No. Kato, Jarmo on tuolla. Ja sillä on joku muu jo siellä. Kuka tuo tuolla? Joo, en tiedä. Mä arvasin, aina mulle käy tälleen, aina. Siis aina jos mä ihastun johonkin ihmiseen näin paljon, niin sit käy näin. Aina sillä on joku niinku vaimo tai joku tyttöystävä tai jotain muuta vastaavaa. Siis niinku, tää on jotain niinku pahaa karmaa. Mitä mä oon tehnyt väärin? Mut ehkä toi on sen sisko vaan. No ei toi kyllä ihan siltä näytä, että se on vaan sisko. No, kyllähän no, vähän näyttää siltä, että kerjästä pidetään kiinni, joo. Laitan vetää tämän. Joo, niin laita. Ai, mulla on tinsuja. Älä kato niitä enää. Joo, en. No, rustaa runoja tähän muuten biisiin. Mihin te olette menossa? Terassille aatettiin mennä. Käytiin just Toivolla. Haluatko sä lähteä mukaan? No voisin mä lähteä. Mulla olisi vain yksi probleema, kun voitaisiin saada tää biisi valmiiksi. Kun tässä on semmosia... No ei ehkä ihan vielä ole ihan paikallaan, mutta... No, minkä sellainen biisi siitä on tulossa? Heavy biisi. Oho, ihana. Sähän tiedät tätä. Joo. Rock and roll. Kyllä mä voisin lähteä tähän mukaan. Hyvä juttu. Mennäänkö sit samoin tein vaikka? No, mikä ettei? Joo.
Mennään. Okay. Tonne päin. Joo. Noniin. Muusikon Via Dolorosa on. Oi Heikki, siis mä en tajunnut, että miten syvällinen ja herkästi tuntava mies sä ootkaan. Se on osa tässä karussa maailmassa. Tuntea, välittää. Ja antaa jotain itsestään. Niin, kun antaa, niin mä saa itsekin. Siis mä luulen, että Jarmokin välitti. Välillä tuntuu, että reseptorit eivät toimi. Ihmiset kulkevat mustat laput silmillään. Onko sulla joku tehtävä tässä maailmassa? Istuta maahan siemen. Se antaa sinulle kukkasen. Uneksi unelmasi taivaalle, niin se suo sinulle. Heikki. Kun lähdetään Vidzelle. Meillä on täällä pihatalkot. Jäähä tänne. Meillä on grillipileet illalla. Joo, sekin käy. Tuli näköjään tuo filosofian tohtorikin tänne. Mitähän se täällä tekee? No tiedäthän tuo. Oli se tytöt kiva, kun tavattiin tuolla Koalin kurssilla. Se on kiehtova kieli tuo arabia. Oi, ilmoja pitänyt. Ruvetaas makkaran paistoon. Vuokraisäntä, vuokraisäntä on kaikkien ystävä. Vuokraisäntä, vuokraisäntä on kaikkien ystävä. Hän sun murheitas kuuntelee, hän jaksaa ymmärtää. Hän aina hymyilee. Hän joka paikka kerran on, mies aivan kerraton. Vuokraisäntä on kaikkien ystävä. Vuokraisäntä on kaikkien ystävä.